Terve taas ja tervetuloa mukaan jo perinteeksi muodostuneelle huutokauppa-auton koeajolle. Lähdin tätä dieselipeukiottia testailemaan ja tuossa kun hallissa sitä kattelin noita häiriökoodia sieltä, niin kyllä se vähän niin kuin vahvistui tuo, että hiukkasloukkuhan täällä tukossa on, eli ensinnä vetää ihan hyvin, mutta hetken päästä kun on ajettu, niin rajoittaa kierrokset tuohon 3 tonniin eikä ota enempäänsä kierroksia sitten, että vähän voimaton tunne, mutta eiköhän se hiukkasloukun poltolla tai uudelleen kouluttamisella niin sieltä kuntoon tulee. Ihan hyvin tuonne nyt 100 vauhtia sai, mutta ja ajamaan pystyy ihan huoletta, mutta kiihtyminen on vähän niin ja näin, että heikosti ottaa kierrokset. Jotain tarvitsisi tehdä tuolle asialle. Ei kai tuossa ajoltaan sen kummallisempia, jotain pientä kolinaa alustasta. Ihan hyvä ajaa, kulkee suoraan, kohtalaisen hiljainen, jarrut toimii ja varusteetkin tuntuu toimivalta. Ihan jees auto ajella, mutta onhan tossa nyt vähän jonkunnäköistä laittamista ihan selkeästi. Ei mitään, huutakaa pois ja 20 korotuksella ja eniten huutanut saa tää hakkea pois. Kiitos videon katsomisesta ja palataan seuraavaan yhteydessä. Moikka!